Siitepölyn keruutakin tässä pikkuhiljaa viritellään ja ensimmäistä kertaa pääsee katsomaan, että löytyykö täältä mitään. Nyt on ekaa kertaa meillä syysrapsia satokasvina ja mielenkiinnolla katsotaan, että minkälainen kasvi tämä syysrapsi on sitten hunajan ja siitepölyn suhteen. No, ei nyt vielä mitään ihan hirmuisia määriä tullut, mutta on tuossa rypsiä, mutta on jo pihlejä siitepölyäkin jo hyvinkin mukana, ja voikukkaa, että kyllä tässä useamman eri kasvin siitepölyä näyttää oleva. Eiköhän se tästä lähde. Siinä on kasvamassa uusia kuningattaria. Juhannuksen tienoilla ne jo munii täyttä päätä, mitkä onnistuu.